Rauli Taaranko. Neljä ruusua ja toinen laulu Juppi Hiippi Punkkari. Viivettä eli toisen musiikkia on nyt jonossa noin 2 tuntia, eli noin 2 tunnin viive tällä hetkellä. Rauli. Ei ole enää, se loppui 5 minuuttia. Tuossa puolelta loppui 3 minuuttia sitten. Iskelmäkanavalla Juha Tapio laululla Enemmän kuin odotin. Oikein hyvää myöhäisiltaa kaikille kuuntelijoille. Minä olen nimeltäni Rauli. Ja seuraavaksi musiikkia tarjoilee Neon 2. Tämän kappaleen nimi on Itseni kaltainen. Joo, etsin sen tuosta. Jotain niin oikeaa Juha Tapiolta. Terveisiä kaikille pojille. Ai mamman pojille. Joo, terveisiä kaikille mamman pojille. Ja tämä laulu tulee vähän 11 jälkeen. Kiitos. Moi moi. Itseni kaltainen. Rölli Peikko toive kappaleella Röllin voimistelulaulu. Nyt Juha Tapio, jotain niin oikeaa. Tämän kappaleen myötä terveisiä kaikille mamman pojille. Mamman pojille. Rauli. Ei. Odota hetki, mä etsin sen. Eli Roodos Irviniltä kyllä. Ylöjärven. Odota. Ylöjärven Pekalle muumioiden rakkauselämä ei kiinnosta minua pätkääkään Leenan naapuri. Terveisin Leenan naapuri. Joo, odota. Tuosta. Tämä tulee no vähän 11:30 jälkeen. Kiitos, hei. Irvin Goodmanilta nyt Roodos ja tässä mukana viesti. Ylöjärven Pekalle muumioiden rakkauselämä ei kiinnosta minua pätkääkään. Terveisin Leenan naapuri. Just. Mä haluun sut, lauloi Olli Herman. Heikki Helalta seuraava biisi, Uneton yö. Hiljaista on. Onko siellä oikeasti joku vielä linjoilla? Jos jollakin jotain kysyttävää, niin voi laittaa chattiin. Nyt mulla on tässä näköjään taas hetki hiljasta. Toivottavasti tässä nyt oli jotain mielenkiintoista nähtävää ja kuultavaa. Vain niin. Viikonloppuiltaisin täällä on vähän enemmän hässäkkää, mutta näin.
Ei näin arkisin niin paljon tietenkään ole. Pitääkö tuota Tinderiäkin vähän näpytellä nyt, kun on kerran aikaa tässä? Vaikka eihän tämä toimi toivojia linjoilla. Joo. No joo, kello on jo yli puoli 11. Mä lopetan tämän. Kiitos ja kuulemiin ja näkemiin. Moi moi, jos siellä joku vielä on. Nyt loppuu.